Eli moikka vaan kaikille, meitsi on Robbe, ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään mä kerron teille tämmöstä uudesta helposta tavasta salakuunnella ihmisiä ihan vaan pelkällä älypuhelimella ja kuulokkeella. Ja miten sä pystyt välttyä siltä? Eli toisin sanoen, miten sä voit olla joutumatta salakuuntelun uhriksi? Pyrin pitää tämän videon kohtuullisen lyhyenä, eli tästä tulee aika napakka ja ytimekäs paketti. No, mutta aloitetaan sillä, että miten joku pystyisi käytännössä salakuunnella sua. No ainoa mitä se tarvitsee on iPhonein ja sen lisäksi AirPodit, joka nykyään löytyy suurimmalta osalta iPhonein omistajista, koska tää on Applen myydyin tuote, enkä yhtään ihmettele. Aivan sairaan hyvät kuulokkeet mun mielestä ainakin. Eli mitä sen salakuuntelijan pitää seuraavaksi tehdä, niin on laittaa nämä AirPodit korviinsa, jotka sitten automaattisesti yhdistää iPhonein, eli se ei vaadi paljon osaamista. Sen jälkeen sun pitää avata iPhonein asetukset, etsiä sieltä sellainen kuin ohjauspaneeli. Ja sieltä ohjauspaneelin asetuksesta, jos scrollaat alaspäin, niin se on semmoinen kuin kuulo. Ja sitten kun sä painat sitä vihreätä plussaa siinä, niin se lisää sen sinne sun ohjauspaneelin ominaisuuksiin. Eli aina kun sä scrollaat ylhäältä tai alhaalta, riippuen onko sulla uudempi vai vanhempi iPhone, niin se avaa sun ohjauspaneelin ja sieltä sitten löytyy se kuulo-ominaisuus. Kun sä siellä ohjauspaneelissa klikkaat sitä kuulo-ominaisuutta, niin se mahdollistaa sen, että kaikki ääni, mikä kantautuu sun iPhonein mikrofoniin, niin kuuluu sun AirPodeihin. Mä annan teille vaikka tästä esimerkin. Tässä on mun iPhone. Mulla on iPod päässä ja se kuulo-ominaisuus aktivoitu. Tuolla on paljon ihmisiä, mä heitän tän mun iPhonein tonne noin, tai niin pitkälle kun mun Bluetooth kantaa, niin mä sit kuulen kaiken, mitä ne ihmiset puhuu, koska se kaikki ääni kantautuu sinne mun iPhonein mikrofoniin, joka on niiden ihmisten lähellä. Eli kotona etenkin, jos sulla on vaikka sisaruksia, ja sun pitää puhua, sanotaanko sun vanhempien kanssa jostain, ja sä näet siellä epämääräisen iPhonein lojumassa jossain, ja sä tiedät, että jollain on olemassa iPodit, niin kannattaa varmistaa kääntämällä se iPhone ympäri painamaan näyttöä ja katsoa, ettei sinne sitä kuulo-ominaisuutta päällä. Nimittäin se tarkoittaa sitä, että joku pystyy salakuunnella sun keskusteluita muiden ihmisten kanssa. Eli tiivistettynä helppo tapa välttyä tältä salakuuntelulta on varmistaa, ettei lähistöllä loju mitään epämääräisiä iPhoneja, kun sä keskustelet jonkun toisen ihmisen kanssa jostain. Mä uskon, että Samsungilla niiden Galaxy Budsien mukana tulee myös vastaavanlainen ominaisuus, eli siihen löytyy sitten myös oma tapansa. Eli kannattaa olla ihan suhteellisen varovainen kaikkien puhelimen kanssa, koska löytyyhän noita varmaan samanlaisia sovelluksiakin. Mut kuten huomaatte, se on aivan törkeen simppeliä. No niin, eli nyt mulla on mun AirPodit korvissa, mulla on mun kännykkä tässä näin. Avataan se ja laitetaan täältä tää kuulo-ominaisuus päälle. Se on siis toi nappi tossa, painetaan sitä ja sit laitetaan tästä tää päälle. Noin. Nyt mä kuulen kaiken, mikä kuuluu mun kännykän mikrofoniin. Suljetaan tää näyttö ja viedään tää Magnuksen luo. Moi Magnus. Älä ihmettele tätä kännykkää, se on nyt vaan tossa noin. Joo, ei mitään. Nähä. No niin, nyt mulla on toi kännykkä tuolla noin ja mä kuulen siis kaiken, mitä Magnus puhuu. No niin, nyt mä oon mun huoneessa ja nyt pitää vaan odotella. Ei hitto, puhuks Magnus musta selän takana p***kaa? Ei mitä? Kyllähän mä annoin sille tänä aamun ruokaa. Häh? Miksi sä sanoo Morikselle, että mä mukaan ei antanut? Mitä? Saakeli! Saakeli! Ei hitto nyt! Suutu jo! Mitä sä oikein puhut musta Morikselle? Magnus, come on! Mä kuulin tun kaiken! No joo, mutta ehkä te nyt tajutte, miten tää toimii. Tuo toimii kans AirPod 2 oikeastaan paremmin, koska niissä on parempi kantama Bluetoothissa. Eli niillä voi mennä vielä kauemmaksi siitä salakuuntelun kohteesta, koska niissä on parempi Bluetoothin kantama. Mut kuten sanottu, älä salakuuntele ihmisiä. Se on rikos, ja pahimmassa tapauksessa, jos sä jäät siitä kiinni, niin joku kukkahattu täti tekee susta vielä rikosilmoituksen. Ja sä et halua sitä. Mä haluan tähän loppuun tiedottaa, että koska ysiluokka alkaa olla kohta ohi, niin mun kanavalle alkaa tulee lisää videoita pikkuhiljaa. Mä oon nyt ollut YouTuben suhteen vähän breikillä viime aikoina, mut niitä videoita nyt sit alkaa taas tulee. Ai niin, ja setup-esittelyvideo on tulossa ihan lähiaikoina, joten muista tilaa kanava, niin sä et jää paitsi näiltä siisteiltä videolta. Se ei maksa yhtään mitään, mut se vaan auttaa mua jatkaa tubettamista. Näihin tunnelmiin kun lopetetaan, niin kiitti kun katsoitte, me nähdään seuraavan videon parissa, moikka! We'll be right back.